Okei, no niin, moro tube. Bam, minä kuvaan tätä ihmeellistä taulua, joka ei ole lähellekään ihmeellinen. Mutta nyt kohti parveketta. Sellaista on siellä. Ja sitten Parkour Pro! Oh, ai! Au, au, au. No ja kuvataan tätä ihmeellistä. Okei, tää oli tällainen nopea episodi, no niin. Se ois ihmeellistä taulua. Tänään minä kuvaan tätä ihmeellistä taulua, joka ei ole lähellekään ihmeellinen. Mutta nyt kohti parveketta. Sellaista on siellä. Ja sitten Parkour Pro! Oh, ai! Au, au. No ja kuvataan tätä ihmeellistä. Okei, tää oli tällainen nopea episodi, no niin. Se ois moro piste. Moro.